tänään löytän mekin kulttuurikävelylle. Ja kun taas myöhässä. Nyt. Tiska! Vuh. Ope, miksi meidän seinällä on kahvikuppi? Niinku sisään. Hiljaa. Tänään lähdemme kulttuurikävelylle. Mäkin voidaan ostaa jääpöydä. Siime on pois sen sun tuoman serverin kimpusta. No niin, nyt lähdemme. Siellä on varmasti kaunis ilma. No niin, lapset täällä. Täällä on sen vankilan, jossa on pidetty paljon ihmisiä sisällä. Ja... Tiska! Nyt hiljaa, Erden, tai muuten. How dare you see me do that? Ku ei se oo hetkeäkään hiljaa. Erden, me ei pystytä ostamaan jäätelöä, nyt on aika huono keli. Me pois Erden nyt täältä paikalta, koska minä haluan tupakoida rauhassa. Annapa se sytkäri tänne nyt. Thank you.